Moni on varmaan miettinyt, että miltä se avioero näyttää kuvanani. Tältä se näyttää se avioero. Suomessa on 13 000 avioeroa vuodessa ja meikäläinen on yksi niistä. Ja 39% ensimmäisestä avioliitosta päättyy eroon, niin kuin päättyy tämäkin. Tiellä sitä ollaan nyt kaksi, jos tuoreeltahan tämä nyt on tämmöinen päätös tapahtunut, että saanakkihan tätä nyt löytyy tätä uudesta asunnosta, niin minä laitan saana tuossa käydä ensimmäistä kertaa siellä ja näin, mutta ei teillä paljon tavaraa vielä ole. Vaikka avioliitossa laitetaan kaikki puolis, niin en nyt kehtaa nyt huonekaluja ruveta pätkimään. Enkä hän ruveta pätkimään, ottaa puolet kamoista mukaan. Sohvakki, niin moottorisahalla poikki, mutta pitää. Ei se ota, kun ruveta ehtimään kalusteita. Mutta näin ne asiat muuttuu, että näin ne vaan asiat on muuttunut ja nyt ollaan asuttaa näin sitten. Mutta se täytyy sanoa, että sen suhteen ei ole mitään niin kuin ollut, että lapsia on saanut nähdä ihan normaalisti ja näin, että niihin pielisiä ei ole niin kuin ruvettu tappelemaan, että moni tekee sen virhe, että ne rupeaa niistä lapsista tappelemaan ja niillä lyömään tosiaan, mutta tässä ei ole semmoista, että ihan sopussa on päädytty tämmöiseen ratkaisuun ja siinä on kaikenlaista ollut. Avioliitossa on ylä- ja alamäkiä, mutta minustahan se nyt lähti liikkeelle, kun minä tuossa, tätähän ei ole julkisesti nyt en ole puhunut tästä, mutta vuosi sitten, niin mulla lipsahti niinku paistomittari, niin väärään kinkkuun. Työnsin paistomittarin väärään kinkkuun ja sitähän nyt moni varmaan älyy, että mitä se tarkoittaa, kun vieraisin kinkkuun paistomittari laitetta, niin siitä se ehkä vähän sitten lähti ja vähän ollut sitten kerkesihän siinä kyllä se lapsi syntyä, mutta sekin kerkesi tulla siinä väliin, mutta se ei se sitten tämän sitten kuitenkin jää hieritämään se homma ja onhan minä itsekin nyt tehnyt sitä videoa joskus, että jos meikällä niinku nainen pettäisi, niin en minä sitä pystyisi ikinä unohtamaan. Ja samoin se on naisten kohdalla, että kun mies jos pettää, niin ei sitä vaan unoha ikinä, että se on oikeastaan niin, että jos semmoinen tapahtuu, niin ne kannattaa lyödä ne tavarat heti läjiä ja lähteä lätkimättä, ei siinä oikeastaan muuta vaihtoehtoa ole. Kyllähän myökin tuossa koetettiin sitten, niin silti koetettiin varmaan nyt kun on lapsia, että lasten takia sitten vähän edes koettu, mutta kyllä se sitten kun se on semmoinen vähän kirre ilmapiiri koko ajan ja välillä suotta, mutta semmoinen se, missä kestää nyt huuhtus. Vähän semmoinen kylmä suhe, se muuttuu semmoisessa kylmässä ja ei oikein niin mikkästen niin toimii. Näin, niin. Sittenpä on sitten päädytty tämmöiseen ratkaisuun lopulta, että. Mutta näin, se elämä muuttuu, elämäntilanteet muuttuu ja Pottukorvakanavalla on elämäntilanne muuttunut aika helvetin monta kertaa ja sen voi sanoa, että toista kertaa en kyllä naimisiin mene, että. Mutta siunattu sitten lapsia, että se on mukavata ja totta kai sillä on muitakin mukavia muistoja, mutta toista kertaa on silti naimisiin menee, että se on ihan varma asia. No niin, nyt se alkaa jo tavaratakki olla siellä avioeron jälkeisessä pesäkkeessä. Nyt on sohvaa hankittu ja pikku telekkari. On se kyllä tuo 3,2 pikku. On se kyllä pienkokoinen telekkari. Ei voi muuta sanoa.
joo. Mutta meikäläinen nyt katsoo, että meikäläinen eteleikkaria nyt tulee katsottua, että lapset katsoo YouTubea ja itse katsoo sitten kaikkea muita dokumentteja sun muita ja näin, mutta kyllä se tästä alakka, niin mökki luuttuviutua. Lapset tikkävii tuossa saunassa illasta ja saunassa käyvät tässä minun luona ja näin nikkeästi. Ei sinne sen kummasempaa. Mutta tämmöistä se nyt elämä tässä avioeron jälkeen on. On, että se tosiaan kun tuli mulukku työnnettyä väärään pilluun silloin vuosi sitten, niin siitä se sitten alamäki alkoi. Tässä on lopputulos, että tai miettikkee kaksi kertaa ennen kuin työnnettä väärään reikkään munaan tai vastaavata. Tämä on tätä tosielämätä. Pottokorakalavan tosielämän tositilanteita vuodesta vuoteen. Tämä on varmaan suurin käänne. 8. tuotantokausi. Mitä jatkuu? Se selviää myöhemmin. Ei muuta kuin näin kuvia tunnelmia.